Taru! Minä haluan antaa mun maalauksen Tarulle. Juustoinen juustohirviö. Lisää juustoa. Ei, Martti! Se oli vahinko. Älä, Martti! Pahennat sitä! Ei, Lea, älä. Ei, pilasit mun maalauksen, joten mä pilaan sun. Etkä pilaa. Laskekaa spagetteja. Katso mitä teit! Sinä sottasit Tarun hännän. Älä huuda minulle. En huudakaan! Rauhoitutaanpas. Mikä on vialla? Martti sottasi Tarun hännän. Hän pilasi mun maalauksen. Niinpä sottasi. Se taitaa ärsyttää sinua. No joo. En tehnyt sitä tahallani. Aivan. Sinulle sattui siis vahinko. Se oli vahinko. Eikä ollut. Olipa. Hyvänen aika. Te kuulostattekin vihaisilta. Niin olen. Minäkin. Minäkin. Laskekaa spagetteja. Mitä?